veteraanit. Ja lähdetään liikkeelle Suomen ajokoiran johdolla. Dalmatian koira. Suomen latinkoira. Saksan pystykorvista Keshon. Rhodesian koira. Bracco Italiano. Paarao koira. Siberian hassi. Meksikon karvaton koira ja sen jälkeen Alaskan malamutti. Samojenin koira. Grand Basset Grifon Veneen. Basetti. Ja kotimaisissa ja normaalikokoinen ja nyt mennään tuota numeroa, mutta vielä mäyräpoidosta pitkäkarvainen. Se on lisää kääviön mäyräpoira kolta. Tässä tämän päivän rotusan kauneimmat veteraanit meillä esillä. Nämäkin siis ovat vähintään laatuarvosanan erinomainen tänään näyttelyssä saaneet. Osa näistä myös SA, eli ovat olleet sertifikaatin arvoisia ja siten edustavat rotuaan täällä päivän kauneimman veteraanin valinnassa. Kasvattajaryhmät tuolta siirtyvät ensiarvostelukehässä isoon kehän puolelle, niin ryhmän viisi kauneimmat koirat, olkaa hyvä ja siirtykää ensiarvostelukehän numero 5. Näin nämä 9 kaunista veteraania on käyty tässä isossa kehässä vielä tarkemmin läpi. Ja sitten odotamme vielä hetkisen, mitä koiria sieltä valitaan jatkoon. Ensimmäisenä jatkoon valitaan Läntiöltä maan pystykorva. Lopeta! Sieltä tulee Mitten Fritz, Russia lähdetään. Riittää. Karkeakarvainen mäyräkoira. Ja Saksan pystykorva.
tämä 4 kuoraa ovat siinä.